Tervehdys kaikille ja tervetuloa seuraamaan Kokoelma Cornerin uutta osaa, jossa tällä kertaa käydään läpi tämmöistä ehkä vähän vähemmän tunnettua pelisarjaa, nimittäin Nintendon yksi tämmöiseksi arvokkaimmaksi lähivuosina noussutta second party -sarjaa Fire Emblemia, joka on tämmöinen strategia-japsi-rope-pelisarja, jolla on oikeasti todella pitkä historia, mutta noita pelejä on valitettavasti sitten saatu vasta kunnolla siinä 2000-luvun puolella tänne länsimaihin. Ja ajattelinkin tässä, että käydään lävitte vain sellaiset pelit fyysisesti, jotka ovat ilmestyneet täällä länsimaissa, ihan käännetty Japanista ymmärrettävälle kielelle. Mutta ajattelin, että koska kyseessä on kuitenkin tämmöinen niin kuin pitkä maineikas sarja, niin käydään lävitse tässä nopeasti myös nämä aikaisemmat pelit, mitä sarjassa on ilmestynyt. Eli siis sarjan historiahan juontaa tuonne 1990, kun 8-bittiselle Nintendolle, eli Japanissa Famicomille, ilmestyi ensimmäinen Fire Emblem Shadow Dragon and the Blade of Light, jossa kruununperijä Marth taistelee armeijansa kanssa pahaa varjolohikäärme Medeusta vastaan sitten erinäisissä tämmöisissä taisteluissa. Ja tässäkin pelissä, vaikka on vaatimaton 8-bittisen Nintendon peli, niin löytyy kaikkia tuttuja tämmöisiä tuohon strategiaroolipelaukseen liittyviä juttuja. Todella monta erilaista yksikköä, joita liikutetaan sitten tommosella shakkiruutuja sisältävällä kartalla, ja siellä sitten taistellaan, ja mukana myös ihastuttanut ja vihastuttanut permadeath, eli siis jos joku niistä hahmoista kaatuu taistelussa, niin häntä ei sitten enää takaisin saada, vaan joudutaan kasaamaan sitten uusista yksiköistä seuraavaan taisteluun sitten porukkaa, jos sitten menetyksiä tapahtuu. Joka tapauksessa niin tätä peliä ei koskaan julkaistu Japanin ulkopuolella, mutta sen verran menestystä tuli, että tämä sitten laukaisi koko tämän Fire Emblem-sarjan käyntiin, ja siihen saatiin myös sitten jatko-osia. 1992 myöskin 8-bittiselle Famicomille ilmestyi jatko-osa Fire Emblem Gaiden, joka nimensäkin mukaisesti siis teki ehkä hieman tämmöisiä uudistuksia sarjaan, eli mukaan otettiin siis tämmöinen niin kuin avoimen maailman koluaminen ja luolastoissa myöskin rymyäminen, ja nämä uudistukset niin himppuriikisen sitten myöskin ihastuttivat ja vihastuttivat aikaisemmasta pelistä tykänneitä. Ja joskus verrataankin, että tämä Fire Emblem Gaiden, niin sitä voisi verrata vähän niin kuin johonkin Zelda 2 tai Castlevania 2, että eivät kaikki tykänneet niistä uudistuksista, mitä sitten tähän kakkososaan tehtiin. Joka tapauksessa tarina kertoo nuoresta Alm-pojasta, joka yrittää pahan imperiumin kaataa omalla tämmöisellä armeijakampanjallaan. Ja itse asiassa pelihän sai remakein sitten 3DS:lle yli 20 vuotta tämän pelin ilmestymisen jälkeen. Siitä lisää hieman myöhemmin. 1994 Fire Emblem-sarja hyppäsi Super Famicomille, kun ilmestyi Fire Emblem Mystery of the Emblem, joka siinäkin mielessä on mielenkiintoinen peli, että siinä on kaksi tarinaa, kirja 1 ja kirja 2. Kirja 1 kertoo uudelleen tämän alkuperäisen Shadow Dragon and the Blade of Light -pelin tarinan, ja Book 2, kirja 2, jatkaa siitä sitten, mihin tämä Shadow Dragon jäi, ja siellä sitten myöskin Marth päähenkilönä häärii ja yrittää sitten vanhan ystävänsä, joka on syössyt hänet vallasta, niin hänet päihittää sitten. Ja mitään suurempia uudistuksia sitten tähän peliin ei ole sillä lailla tullut muuta kuin että graafiset päivitykset, ja tosissaan sitten hylättiin monia semmosia, mitä Fire Emblem Gaiden oli uudistuksia tehnyt, ja palasivat sitten tämän
tämän pelisarjan ensimmäisen pelin asettamille juurille. Mutta tästäkin pelistä tuli remake sitten myöhemmin Nintendo DS:lle ja siitäkin lisää myöhemmin. Ja se on varsin mielenkiintoista, että tässä vaiheessa jo periaatteessa tehtiin remake siitä Fire Emblem ykkösestä, koska siitä tullaan näkemään remake vielä myöhemminkin. 1996 myöskin Super Famicomille ilmestynyt Fire Emblem Genealogy of Holy War alkoi oikeastaan niin kuin hakata kiveen näitä tämmöisiä niin kuin Fire Emblem-standardeja. Yggdrasilin mantereella samassa maailmassa, missä nämä aikaisemmatkin Fire Emblemit olivat tapahtuneet, niin seurataan aluksi Granvalian prinssis Sigurdin edesottamuksia ja myöhemmin sitten hänen poikansa Selifin taistelua sitten tämmöistä pahaa kulttia vastaan, joka muinaista lohikäärmettä yrittää henkiin herättää ja näin ollen sitten maailmaa valloittaa, niin tosiaan tässä pelissä tuli mukaan paljon semmoisia juttuja, mitkä oli niinku tämmöistä standardia sitten myöhemmin, niin kuin esimerkiksi se asekolmio, jossa jotkut aseet pärjää paremmin toisia aseita vastaan, ja sen lisäksi tämmöiset niinku pelihahmojen väliset romanssit, joihin pystyy vaikuttaa, sekä myöskin sitten tämmöinen, että tosiaan tämä pelin tarina kattaa useampia sukupolvia, niin tuli mukaan tähän peliin. Että siinä mielessä sen perintöä ei voi vähätellä. Ja itse asiassa 97 vuonna taisi tulla myös Satellaview tämmöiselle Super Nintendo lisälaitteelle tuli tämmöinen episodipohjainen BS Fire Emblemiksi nimetty peli, josta oikeastaan sitten siitä ei sen enempää, mutta mainittakoon myös se. Niinkin myöhään kuin vuonna 1999, milloin jo niin kuin Nintendo 64 ja Pleikkari Saturn sukupolvi oli jo pitkällä käynnissä, ilmestyi Fire Emblem Thrasia 776 peli alun perin ladattavaksi vain Japanissa ilmestyneelle Nintendo Power Flashkartille, joka oli siis tämmönen vaihtoehtoinen tapa pelejä ladata vähän halvemmalla itsellensä kotikäyttöön, mutta sitten 2000 ilmestyi myös ihan oikeana pelikasettina sitten tämä Thrasia 776, ja kyseessä on tämmönen vähän niin kuin ehkä väliosa tähän Genealogy of the Holy Wariin, joka tapahtuu siinä sen toisen sukupolven aikana, ja siinä taas sitten häärii Monsterin tasavallan perillinen Leifi, joka myöskin maanpaossa sitten on samalla lailla kuin sitten taas Granvalian prinssi Selifi, niin siellä sitten kanssa taistellaan tästä vallasta ja tyrannian päättymisestä. Mutta tosissaan hyvin mielenkiintoinen niin kuin kuriositeetti siinä mielessä, että tässä oltiin jo siirrytty hyvinkin seuraavalle konsolisukupolvelle, että tämä oli vähän niin kuin joutsen laulu sitten Super Nintendolle ihan kaiken kaikkiaan. Hyvin tykätty peli, joskaan ei ehkä kuitenkaan sarjan parhaita. 2002 vuonna Game Boy Advancelle ilmestyi Fire Emblem The Binding Blade, joka alun perin, jota lähdettiin kehittämään Nintendo 64:lle Fire Emblem Maiden of Darkness pelityönimellä, mutta sitten kehitysteknisistä syistä peli sitten pistettiin ikuisesti jäihin ja vaihdettiin kehitys sitten Game Boy Advancelle. Ja tosissaan tässä pelissä häärii Feraen tämmöinen aatelismies Roy, joka yrittää sitten estää omaa kuningaskuntaansa joutumasta sitten pahan naapurikuninkaan hyökkäyksen valtaamaksi. Ja tämän pelihahmo Roin nimi tuli tunnetuksi maailmalla, kun GameCubein Smash Brothers Mei Lee, joka siis edelleenkin joissakin piireissä kaikista paras Smash-peli on, esitteli maailmanlaajuisesti ensimmäistä kertaa Fire Emblemin hahmot Marth ja Roy, niin
vaikka tämä Game Boy Advancen Binding Blade ei koskaan saanut länsimaiden julkaisua, niin tämä positiivinen palaute, mikä sitten näistä Fire Emblem-hahmoista Smashissa tuli, niin sai Nintendon lopulta heltymään ja julkaisemaan Binding Bladein jatko-osan ensimmäisenä Fire Emblem-pelinä länsimaissa. Ja niin, 2003 Game Boy Advancelle Fire Emblem Blazing Blade myös länsimaihin saapui, mutta ainoastaan Fire Emblem nimellä, kun kyseessä tosiaan on ensimmäinen sarjan peli, niin siitä sitten tämä alaviite jätettiin kokonaan pois. Ja kyllähän tässä onkin jo yli 10 minuuttia turistu, niin on aikakin saada pikkusen fyysistä kokoelmakornerin näyttöä. Eli siis tosissaan tämä Fire Emblem Blazing Blade on tälle Binding Bladeille, eli tälle edelliselle Fire Emblem-osalle on tämmöinen esiosa. Ja siinä häärii itse asiassa mukana sitten toi Roin isäpappa, tarkemmin sanottuna. Ja sitä ei vaan voi tarpeeksi korostaa sitä Smashin merkitystä Fire Emblem-sarjalle, kun tosissaan Marf ja Roy eivät länsimaissa missään vaiheessa olleet päässyt tietoisuuteen, niin sitten pelaajia tietysti kiinnosti, että keitä nämä Smashin hahmot sitten olivat siinä, ja sen johdosta sitten rohkaistuttiin myös tätä sarjaa markkinoimaan länsimaissa, ja siinä taisi olla mukana myös sitä, että toi Nintendo Wars-sarja ja tarkemmin sanottuna Game Boy Advancein Advance Wars pelisarja myöskin oli semmonen, joka sitten sen menestys antoi rohkeutta, että ehkä nämä strategia japsiropet niin eivät sitten kuitenkaan ole välttämättä niin huonosti myyviä täällä länsimaissa, joten ja kyllähän nämä sitten myöhemmin kannattivatkin, mutta nämä alkuperäiset eivät sitten vielä taineet ihan aivan järkyttäviä summia myydä. Mutta saatiin ainakin pää avattua täällä vihdoin ja viimein, niin siitä sitten ura urkeni. 2004 Game Boy Advancelle Fire Emblem The Sacred Stones ilmestyi. Ja kyseessä on peli, joka sijoittuu ihan täysin eri maailmaan kuin noi aikaisemmat Fire Emblemit, ja siinä sitten kuninkaalliset sisarukset Eirika ja Efraim sitten taistelevat viiden kuningaskunnan lomassa, kun yksi niistä lähtee tämmösiä pyhiä kiviä etsimään, ja näin ilmeisesti sitten yrittävät jonkun muinaisen pahuuden herättää. Niin sillä lailla he yrittävät tämän karmean teon estää. Ja kattokaa nyt, täällä on jotakin Jestaksen kahvikupin jälkiä. Täällä on ikinä huomannut aikaisemmin. On keräilijälle kauhea asia. No, joka tapauksessa Game Boy Advancelle ilmestyi tämä peli, ja ilmeisesti tämän pelin myynnit ei edes Japanissa olleet niin hyvät, että se niin kuin aivan hirveästi olisi rohkaisua sitten antanut Nintendolle lisää sitten jatkaa näiden kaikkien pelien lokalisointia. Ja tätähän kehitettiin siis samaan aikaan tuon seuraavan pelin Fire Emblem Path of Radiancein kanssa. Joten tähän sitten laitettiin ilmeisesti pikkusen vähemmän paukkuja tähän peliin, vaikka kyseessä kuitenkin taitaa ihan hyvä Fire Emblem-sarjan peli olla. Mutta siis seuraava peli onkin sitten semmonen mikä enemmänkin sitten siinä pistettiin isoa pyörää pyörimään tämän Fire Emblem-sarjan osalta. Nimittäin tässähän se mainos jo komeileekin. Eli ensimmäistä kertaa 6 vuoteen Fire Emblem-sarja palasi
palasi tuommoille isoille kotikonsoleille käytyään siellä Game Boy Advancella kääntymässä. Nimittäin GameCubelle ilmestyi Fire Emblem Path of Radiance, jossa palkkion metsästä ja palkkasoturi Ike tällaisessa Telliuksen maailmassa yrittää sitten saada prinsessa Elinsian palautettua valtaistuimelle. Ja tässä tosissaan ensimmäistä kertaa sarjan historiassa mentiin ihan tommosiin niin sanottuihin 3D-grafiikkoihin. Ja siellä oli mukana sitten ihan tämmöisiä videopätkiä ja tämän tällaista. Mutta muutenhan siis tämä gameplay on tainnut pysyä aika samanmoisena. Ja Fire Emblem Path of Radiancein tosiaan päähahmo Aikki, niin hän pääsi myös sitten mukaan myöhemmin, kun Ville ilmestyi Smash Brothers Brawl. Ja tosissaan Smash on aina kulkenut Fire Emblemin kanssa vähän käsi kädessä, niin niiden tämmöistä yhteyttä ja Smashin tuomaa nostetta Fire Emblemille, niin sitä ei vaan voi liikaa korostaa. Mutta siis tämä Path of Radiance jostakin syystä on saavuttanut keräilijöiden keskuudessa sen verran suuren arvostuksen, että tästä saa kyllä pulittaa aivan poskettomia summia, jos tämmöisen haluaa saada kokoelmaansa. Että itse olen ostanut tämän vielä siinä vaiheessa, kun tämä oli tämmöinen niin kuin verrattain halvoissa hinnoissa, vaikka kyllä se silloinkin maksoi aika kiitettävästi. Mutta tosiaan pala videopelihistoriaa myös Path of Radiance. Vuonna 2007 Viille ilmestyi Fire Emblem Radiant Dawn, joka on siis suora jatko-osa Path of Radiancelle, jossa selvitellään tuon pelin tämmöisen suuren sodan jälkimaininkeja, ja sieltä nousee sitten uusi sankari Mikhail, joka sitten myös Aikin rinnalla täällä sitten häärii täällä seikkailuissa. Ja tämä peli on saanut ylistystä siitä tosissaan, että Viillekin samanlaista hyvää strategiajapsiropellusta saatiin tarjolle. Mutta kyseessä on suhteellisen vaikea peli, että jopa veteraaneilla oli hieman vaikeuksia tämän kanssa pärjätä. Ja vähän samalla lailla kuin toi Path of Radiance, niin Radiant Dawnikin niin on sitten keräilijöiden keskuudessa erittäin haluttu, ja tästäkin saa pulittaa ainakin tämmöisen alkuperäisen pelin, uuden pelin hinnan käytettynäkin, jos ei jopa enemmänkin. Että siinä mielessä olen onnellinen tämmöisen New in Box -muovikääreeseen käärityn pelin omistaja. 2008 Nintendo DS-menestyksen myötä Fire Emblem-sarja hyppäsi myös tälle kyseiselle konsolille, ja kyseessä on Fire Emblem Shadow Dragon, joka on siis remake ihka ensimmäisestä Fire Emblem-pelistä, joka siis periaatteessa sai jo yhden remakein tuossa 94 vuoden Super Famicomin Mystery of the Emblem-pelissä. Mutta tämä on kyllä tehty ihan täysin uudeksi, ja Mart täällä jälleen kerran pääsee toimintaan, ja tietysti kun hänestä oli tullut rakastettu Smash-hahmo tuossa matkan varrella Smash Brothers -meleissä ja Brawlissa, niin sarjan fanit sitten toivottivat hänet myös tässä Nintendo DS:n remake-versiossa tervetulleeksi sitäkin ahnaammin. Ja itselleni tämä Shadow Dragon oli itse asiassa ensimmäinen Fire Emblem-peli, jota ikäpäivänä pelasin. Ja sain kyllä ihan hyvän kuvan kyllä siitä, että minkälaisesta strategiaroolipelistä oli kyse, kun sitä aikaisemmin olin oikeastaan pelannut vain Final Fantasy Tacticsia ja muinaista Bahamut Lagoonia Super Famicomille tämmöisenä enkkukäännös romina. Tämä oli kyllä todella mukava tuttavuus.
mutta tuota niin, niin sitten myöhemmin netissä, netistä lueskeli juttuja, että tätä eivät sitten kumminkaan tuota niin, loppujen lopuksi sarjan veteraanit niin eivät olleet niin hirveästi osanneet arvostaa. Että tuota niin, ajattelin siinä kohtaa, että tuota, jos tämä on oikeasti yksi niin kuin kehnommista sarjan osista, niin ne sitten nämä tota niin, niin ne paremmat osat, niin nehän on aivan järjettömän timanttisia. Sellainen fiilis tuli, ja kyllähän se on ihan totta, että ei tämä paras ole, mutta hyvä kuitenkin. 2010 ilmestyi Nintendo DS:lle Fire Emblem New Mystery of the Emblem, joka jäi Japanin ihmeeksi jostakin syystä. Ensimmäinen Japanin ihmeeksi jäänyt Fire Emblemi sitten The Binding Bladein. Ja kyseessähän on siis tavallaan Shadow Dragonin jatko-osa, koska kyseessä on remake sitten taas tuosta kolmannesta Fire Emblem-pelistä Mystery of the Emblem, joka siis Super Famicomille ilmestyi. Lisäksi siihen on otettu myös sisältöä tuosta BS Fire Emblemistä, joka Satellaviewille 1997 ilmestyi. Ja siinä tosissaan seurataan Marthin edesottamuksia sen Shadow Dragon pelin jälkeen. Ja pelaaja saa myös luoda oman avatarin sitten seikkailemaan siinä Marthin rinnalla. Ja tässä on itse asiassa ensimmäinen peli koko sarjan historiassa, johonka on otettu mukaan tämmöinen kasuaalimoodi, eli tämä tuota, niin sanottu permadeath, eli se, että kuolleet hahmot sitten pysyy kuolleena, niin se on poistettu, ja vaikka ne kaatuisivatkin taistelussa, niin niitä saadaan otettua sitten mukaan myös seuraavaan taisteluun. Ja tämä on sitten ollutkin tuota sarjan tavaramerkkinä siitä lähtien, että vaikka se permadeath on mahdollista ottaa, niin myös kasuaalimoodi on mahdollinen sellaisille vähemmän HC-strategia-ropellisteille. 2012 Nintendon uudelle 3DS-konsolille ilmestyi Fire Emblem Awakening. Ja kyseessä oli käännekohta sarjan historiassa, nimittäin Nintendo ei ollut ollenkaan tyytyväinen näihin Fire Emblem-sarjan pelien myynteihin, vaikka pelit saivat pelimediassa suitsutusta, niin myynnit eivät sitten seuranneet kumminkaan mukana, että strategiaropellukset ei vissiinkään sitten aivan hirveästi maistuneet ihmisille. Ja sitten tuota niin, tämän Intelligence Systems, joka tätä pelisarjaa kehitti, niin siellä ilmeisesti sitten devaajat rupesivat tekemään jo valmiiksi tämmöistä niin kuin joutsenlaulua koko sarjalle Fire Emblemin muodossa. Ja kuinka ollakaan, Awakening, sitä pidetään ehkä nykypäivänä ehkä yhtenä maailman parhaista tämmöisistä japsistrategiaropelluksista. Tässä on paljon semmoisia asioita, mitkä sitten myöhemminkin sarjassa niin kun on ollut oikein semmoista, että sitä oikein odotetaan, eli justiin kaiken maailman romanssit. Ja tässäkin itse asiassa, kun seurataan sankari Chromin edesottamuksia ja myöhemmin sitten hänen tyttärensä Lucinan tekemisiä, niin myöskin sitten saadaan näitä kaikkia useamman sukupolven seikkailuja ja tämmösiä sitten, ja muutenkin gameplay varsin timanttista, niin tämä peli yksistänsä pelasti Fire Emblem-sarjan, että me ollaan vielä sitten tämänkin jälkeen niistä saatu nauttia. Ja Smash-harrastajathan sen tietävät, että tosiaan Chrom ja Lucina myöskin ovat pyörineet mukana sitten Smash-piireissä. Mutta kyllä, tämän soisi kaikkien strategiaropelluksista tykkäävien omistavan. 2015 Fire Emblem Awakeningin tuoman nosteen avulla sitten, kun oltiin kehitetty hieman seuraavaa osaa ilman stressiä, saatiin sitten tämmönen iso projekti valmiiksi, Fire Emblem Fates, josta siis saatiin ihan useampi versio. Tässä on Birthright sekä Conquest. Ja tästähän saatiin siis myös ladattavana sisältönä sitten myös kolmas versio, eli Revelation.
Ja ilmeisestikin tämmöinen keräilyversio myöskin, joka kaikki nämä kolme sisältää, niin löytyy, mutta minulla ei ole ollut siihen varaa, koskapa nämä ovat tietenkin myyty loppuun kaikkialla maailmassa ja isolla rahalla vaan ne itsellensä voi saada. Joka tapauksessa pelissä päähahmona pyörii pelaajan avatar nimellä Corrin, joka myöskin Smashissa on myöhemmin sitten pyörinyt. Ja sitten kahden kuningaskunnan välistä, tai kahden valtakunnan välistä kärhämää, Hoshidon ja Noorin valtakunnan välistä kärhämää Corrin pääsee sitten selvittämään, ja hänen pitää valita puolensa toisen valtakunnan syntyperäisenä asukkaana, mutta toisen adoptoimana. Valinta on vaikea. Ja Birthrightissa ilmeisestikin on näin, että hieman tämmöinen aloittelijaystävällisempi vaikeustaso, kun Conquest sitten taas on veteraaneille sitten sitä haastetta antaa lisää. Ja sitten tämä Revelation on semmoinen hyvä välimaasto siinä, ja siinä tosiaan Corrin hylkää molemmat valtakunnat ja lähtee sitten ihan toisaalle tätä omaa valloituskampanjaansa sitten käymään lävitte. Ja samalla lailla kuin Awakening, niin Fire Emblem Fateskin jatkoi sitten tämän pelisarjan menestyskulkua, ja tässä vaiheessa sitten oikeastaan voi sanoa, että tämä pelisarja niin kuin saavutti tämmöisen second party asemansa sitten Nintendon tämmöisenä niin suurena nimenä, joka sitten tiesi, että varmasti pelejä tulisi jatkossakin kaupaksi menemään, ja niitä pelejä myös sitten tehtiin. Tässä välissä mainittakoon pienoinen spin-offi, nimittäin 2015 Wii Ulle ilmestyi pitkään odotettu crossoveri Tokyo Mirage Sessions FE. Eli kyseessä on siis tämmönen crossoveri Shin Megami Tensei ja Fire Emblem -pelisarjoista. Ja tässä nimessäkin on tämmönen niinku sanaleikki, eli Shin Megami Tensei sarjannoista etukirjaimista saadaan Tokyo Mirage Sessions, ja sitten Fire Emblem on sitten tuossa tuommoisena alaviitteenä. Ja kyseessä on siis moderniin päivään perustuva rooliseikkailu, jossa on otettu kummastakin pelisarjasta vaikutteita, mutta ilmeisesti enemmän sitten kuitenkin Shin Megami Tenseistä, ja sitten Fire Emblemista on enemmänkin sitten nämä niin sanotut miraget, eli tämmöiset Fire Emblem-sarjan hahmoista inspiroidut hahmot sitten pyörivät mukana täällä. Vähän niin kuin sitten taas Shin Megami Tenseissä siinä, niin siinä on niitä kaiken maailman hirviöitä, joita sä voit kutsua, niin tässä pelissä niin sitä toimittavat sitten noi Fire Emblemin hahmot. Mutta tosissaan tämä ei varsinaisesti kuulu Fire Emblem-sarjaan ollenkaan, joten se oli vain tämmöinen sivuhuomautus. 2017 jälleen kerran Nintendo 3DS:lle paluun tehnyt Fire Emblem -pääsarja. Shadows of Valentia Echoes on itse asiassa remake toisesta Fire Emblemistä, eli Fire Emblem Gaidenista, joka 8-bittiselle Nintendolle alun perin ilmestyi. Ja siis tarina pysyy samana siinä tosiaan. Tosissaan Alm ja Selissa sitten omalla tavallaan sitten tästä valtakunnan herruudesta sitten taistelevat. Ja oikeastaan voi sanoa, että tämä peli säilytti nämä erikoisuudet, mitä tuossa Fire Emblem Gaidenissa oli, eli esimerkiksi justiin maailmankartalla liikkuminen ja sitten noi vihollistyrmät, dungeon crawlingi ja tämmöiset näin, mitä sitten ei niinkään ollut totuttu tässä sarjassa näkemään. Mutta tosiaan näin niin kuin Fire Emblem -pääsarjalle, niin tämä sitten toistaiseksi on ollut sitten viimeinen käsikonsolipeli, koskapa sitten siirryttiin Nintendo Switchille, joka on sekä koti- että käsikonsoli, että se oli jäähyväiset Nintendo 3DS:lle. Toki samana
vuonna 2017 ilmestyi myös spin-offi Fire Emblem Warriors, joka sitten taas sai New Nintendo 3DS-version sekä Nintendo Switch-version. Ja kyseessä on tosiaan spin-offi siinä mielessä, että tässä on tämmönen tarina, että tosiaan tällaisen kuningaskunnan tämmöiset kaksoset, prinssi ja prinsessa, sitten muinaista pahuutta vastaan kutsuvat eri universumista sitten näitä Fire Emblem-hahmoja mukaan. Vähän juurikin tuon Hyrule Warriors-tyyliin, niin sieltä sitten löytyy Marthia, löytyy Corin ja löytyy Lucina ja muita tämmöisiä tuttuja hahmoja sitten. Kromia, tämmösiä Mart, kuten tästä nyt näkyy tästä kansikuvasta. Ja toiminta on samantyyppistä kuin tosiaan noissa Dynasty Warriors-peleissä, eli tää on semmoista hack and slashia verrattuna sitten tähän muuhun Fire Emblem-sarjaan, niin tämä on poikkeaa suuresti, että jos tykkäät Fire Emblem-peleistä, niin ette välttämättä tykkää sitten näistä Warriors-peleistä. Ilmeisestikin suhteellisen samanlainen sisältö näissä peleissä on totta kai Nintendo 3DS:ssä, kun vähemmän suorituskykyä, niin graafisesti on vaatimattomampi. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, 2019, 12 vuotta kotikonsoleilta pois olleen sarjan nähtiin tekevän paluun Nintendo Switchille Fire Emblem Three Houses-pelin myötä. Ja siis kun oikeasti Fire Emblem-sarja tässä vaiheessa oli saavuttanut Nintendon leirissä jo semmoisen niin kuin hyvin myyvän pelisarjan maineen, niin Intelligence Systemsille annettiin vapaat kädet oikeasti kehittää semmoinen peli, minkä he ovat aina halunneet kehittää. Ja tämä Three Houses on todella kunnianhimoinen tapaus nimittäin. Tässä tosiaan tämä pelaajan avatar eli Byleth alkaa sitten työskennellä tämmöisessä sotakoulussa, jossa on kolme tämmöistä tupaa, vähän niin kuin Harry Potterissa konsanaan, ja sä saat oikeasti valita sitten, että mitä reittiä sä näistä sitten lähdet kehittämään, että mihinkä tupaan astut, ja näin ollen tarina sitten siitä muuttuu sitä mukaan. Ja tämä on kyllä saanut ylistystä kriitikoilta ympäri maailman ja todellakin niin kuin yli 100 tuntia taitaa sitten gameplaytä hyvinkin löytyä, jos haluaa tästä kaiken irti saada, vaikka gameplay sinänsä on varmasti niin kuin suht samanlaista Fire Emblemia kuin aikaisemminkin, niin tässä on juurikin näitä tarinallisia vaihtoehtoja, on romansseja, on aikahyppäyksiä ja ties sun mitä kaikkea hienoa ja siis tässä vaiheessa, kun tosissaan Fire Emblem-sarja on hyvässä paikassa, tämä Three Houses on tätä kuvatessa, taitaa olla 20 parhaiten myydyn Switch-pelin joukossa vajaan 3 miljoonan pelin myynnillä, niin tosissaan hyvin on paikkansa sitten ansainnut näissä Nintendon Second Party-pelisarjojen joukossa. Ja odotan suuria tältäkin jatkossa tältä pelisarjalta sen verran paljon tämä Three Houses on luvannut. Ja oikeastaan voi tältä erää sitten kiittää ja kuitata. Voi sanoa, että tämä hieman mietitytti, että lähdenkö Fire Emblemia ollenkaan kokoelmakorneriin ottamaan, kun en tosissaan kaikkia sarjan pelejä ollenkaan omista, kun suurin osa on niitä Japski-versioita, mutta sen verran päräyttävästä sarjasta on kyse, niin halusin siitä tuoda hieman tietoisuutta myöskin sitten kaikille katsojille, ja otetaan sitten seuraavassa kokoelmakornerissa pikkusen tutumpaa matskua. Ja tältä erää täältä tähän, se on moi.